Mönkijävarikolta Lemisen Marko, morjesta. Tällä videolla mä näytän teille nämä 3D-tulostetut CF-moto tonnisen 8,5 ja 625 takapenkin paikalle tulevat kiinnikkeet, millä saadaan esimerkiksi tämmönen kuiva laukku tähän penkin paikalle kiinni, niin kuin tässä Leevin koneessa on. Kyseessä on siis kaksi tämmöistä 3D-tulosta palaa, mitkä korvaa sen penkin, ja saadaan tämmönen laukku, kun ne laitetaan kiinni tänne laukun pohjaan. Ja nämä menee suoraan näihin penkin kiinnikkeisiin tosissaan. Tähän voi sitten valita minkä näköisen laukku ikinä haluaakaan. Näitä on aika paljon kyselty, itse asiassa yli vuoden ajan jo. Ja noin se menee sinne kiinni. Ja nämä on nyt suomalaisen harrastajan omaa 3D-tulostustyötä. Materiaalille annetaan vuoden takuu. Ja nämä oli meillä testissä Raajärvellä, mulla itellä, Leevillä ja Vesalla. Ja toimii hienosti. Tämä laukku on tosissaan tässä niin kiinni, että sitä pystyy heiluttaa koko mönkiä. Tämä ei todellakaan lähde itsestä irti. Sitten kun tämä halutaan irrottaa, niin se pitää kunnolla nykäistä tuolta. Ei nyt minnekään cross-sirdaalle tätä suositella, mutta tuommoisessa muta-ajossa niin kestää erinomaisesti paikallaan. Tosissaan soveltuu tonniseen, 8,5, vanhoihin malleihin ja sitten tonne 625. Ja jos sä haluat penkin tilalle laukun, joskus haluat vaihtaa sen penkin siihen, niin kuin meikäläinen, niin aika näppärää tuote. Hei, kiva, että katsoitte videon. Näitä on nyt verkkokaupassa saatavilla. Linkki normaalin tapaan tuossa videon alla. Ei kun shoppailemaan, jos oot seffimies. Se on moro!